No Vileniuksen Peter tässä heissan ja ollaan viimeisiä viimeistelyjä tekemässä Lahtea varten, eli puolitoista viikkoa pitäisi painaa ja kaivaa se kuntohuippu vielä esille tuosta, pikkasen parantaa Turusta. Ja ollaan tänään selkäkäsitreeniä vetämässä ja tuossa ajattelin, että katsotaan vähän noita liikkeitä. Hammer-leuvolla aloitetaan, tanko soutuu alataljaa ja sitten siellä loppuu ehkä vähän pumppailla ylätaljalla, lat swingin narulla ja kädet siihen sitten hatuksi päälle. Lähdetään treenaamaan. Otetaan suhtkot lyhyillä palautuksilla, itse asiassa koko treenin läpi, niin pidetään se riittävän lyhyenä, ei tässä vaiheessa enää jaksa mitään tunnin repäsyydettä. Seuraavaksi otetaan vähän kulma soutuu tuossa. Mä yritän, nämä on mulle suhtkot isoja paljon, yritän saada pidettyä nää. Ruttaan näin meneessä, mutta neljä sarjaa, mitä jaksaa nelosia, kutosia, katsotaan mitä tästä tulee. Seuraavaa settiä lähdetään vetämään. Tästä on treenikavereja muun muassa kuulla, että tulee vähän kuulemma epäpuhtaasti vedettyä näitä, mutta toimii mulla. Jatketaan samaan tyyliin. Pikkasen palautumistarkoitukseen ostettuja karamelleja tästä treenin puolivälissä alkaa. Pidetään tänään pienimuotoista hiilaritankkauspäivää tässä samalla, niin saa vähän lisävirtaa treeneihin hedelmänorsuista.
Mä otan tähän loppuun nyt vikalle selkäliikkeelle vähän pumppaille ylätaljaa Lapion kahvalla. Mä otan vähän vuorosarjan periaatteella tuon leg swingin kanssa tossa noin. Saa juosta kahden laitteen väliin parin sarjan verran. Saa viimeiset irti selästä. Se oli siinä. Sitten käsiä pari. Hanska jumpalla jatketaan. Me väännetään vähän fiiliksen mukaan räpylöitä. Alkaa hiki irtoa pikkuhiljaa. Puoli tuntia siihen meni. Nyt lähtee vika käsijumppa liikeen. Hammereita vähän. Hammereilla viimeistellään. Ja hanskas sen mitä jaksaa enää tähän loppuun. Että pitää
suhkot varovasti järjen kanssa vetää, että loppuu. Se oli siinä. Ja ei kun Lahdessa nähdä. Nyt on puhki.